Kissan laatikoista ja hyllyistä löytyy syksyn lehtiä. Martti laulaa ja tiikeri voi huonosti. Äiti valittaa jäähtyneestä puurosta ja pieneen asuntoon muuttamisesta. Suolla on aikansa ja se on hyvä hautapaikka. Pitääkö elämästä ja kuolemasta kiittää, kysyn laulussani. Elämä, rattaitas ajan halki kirjavan viittatien. Itse tietänet rajan, kuinka kauaksi kuorman vien. Aloitin kiiltävin valjain matkani tuntemattomaan. Ruokin ruumenin paljain lahjas. Ihanan ajokkaan. Elämä. Mutkissa matkan. Kiilto mennyt on valjaitten. Suotan, että mä jatkan vielä kulkua hetkisen. Anteeksi antaen säästä vielä päiviä kummankin. Kenties taipaleen päästä jälleen löydämme kievarin. Ehkäpä voimia hiven kertyis nilkkoihin hevoses. Veisin perille kiven, jonka kuormasit rattailles. Kyljessä tuntuu, pleurakamara kun on kiinni ja sotajalkaa kolottaa, vastasi isä kun kysyin vointia. Hän oli itse soittanut ja tiedustellut, onko nyt päivä vai ilta, mitä tulee telkkarista. Isä hyväksyi vanhenemisen ja kuolemisen. Vanhuus oli helppoa hänen kanssaan, varsinkin jos vertasi aikaisempiin levottomiin vuosiin. 1964 hän oli jo kirjoittanut. Kysyin, vaikka tiesin, kummasti kouraisi. Oliko se sydämeni sekavaa, eläimellistä hämmennystä, jotenkin avutonta iloa siitä, etten se ollut tälläkään kerralla vielä minä? Miksi hämmentyä? Miksi iloita? Menopaluulippu kuitenkin kourassa jo. Talvea odotellaan, syksyisen tuulen soivan nyt kuulen, kuuloista taivallaan. Syksy on, sen aika nyt on, saapua vuorostaan. Linnut on hiljaa, peltojen vilja. Viimeisessä esiintymisessään keväällä 1998 isä lausui muun muassa P. Mustapään Dolce Far Niente -runon. Siitä oli katkelma samana kesänä myös kuolinilmoituksessa. Ja sitten nukut, Lindblad, savukkees putoaa. Ja sitten peityt, Lindblad, noin unen verhon taa. Niin, Lindblad, onnekkaassa viipyä unen maassa vain filosofit saa. Isän muistokirjoituksen keskisuomalaiseen kirjoitti hänen ystävänsä Martti Pulak. Mikä saa ihmisen tavoittelemaan ylivoimaiselta tuntuvia asioita? Mikä saa hänet luopumaan, vaikka kaikki olisi ainakin ulkonaisesti hyvin? Kyselin isän kuoleman jälkeen. En löytänyt vastauksia, mutta löysin runoja etsijän ja kamppailijan matkalta.
Hautajaisissa heinäkuussa Viitasaaren kirkossa lauloin Leinon Nocturnen, jonka pian lukee Ritva-Sofia Lintu. Minä luen sitten P. Mustapään runon ja laulan Martin laulun, jonka tein Martti Pulakan muistotilaisuuteen, joka pidettiin 8.6.2017 Vakiopaineessa Jyväskylässä. Ruislinnun laulu korvissani, tähkäpäiden päällä täysikuu. Kesäyön on onni omanani, kaskisavuun laaksot verhou. En mä iloitse, en sure, huokaa, mutta metsän tummuus mulle tuokaa. Puuntopilven, johon päivä hukkuu, siintovaaran tuulisen minukkuu, tuoksut vanamon ja varjot veen. Niistä sydämeni laulun teen. Sulle laulan, neiti kesäheinä, sydämeni suuri hiljaisuus. Uskontoni soipa säveleinä, tammen lehtä seppel vehryt uus. En mä enää aja virvatulta, onpa kädessäni onnen kulta. Pienentyy mun ympär elonpiiri. Aika seisoo, nukkuu tuuliviiri. Edessäni hämäräinen tie, tuntemattomahan tupan vie. Nyt läkkiseppä Lindblad on pihassa pitkällään. Hän makaa ruohomätäs tuuhea alla pään ja vihreä on raiti. Hoi, herhiläiset vaiti! Hän miettii yksinään. Hän on filosofi, Lindblad, joka tuntee elämän. Sen kaksi eri puolta, kolkon ja lempeän. Hän tuntee surun harmaan ja tuntee ilon armaan. Niin, nepä tuntee hän. Vaan tänään, herra Lindblad, hehkuissa auringon saat maata, tupakoida ja ilo luonas on. Näet ylläs taivaan sinen ja olet onnellinen, et yhtään onneton. Ja savukkees kun sammuu, sytytä uusi siis, ja samoin viikon päästä voit palata unelmiis. Niin, viikon taksvärkkinä on sulla läkki, tina, vaan niistä Lindblad viis. Niin makaat kisailua perhosten seurailen ja hengittäen syvään tuoksua kukkasten. Elämän nurjaa puolta et muistakaan nyt, huolta maanantain, huomisen. Ja sitten nukut Lindblad, savukkees putoaa. Ja sitten peityt Lindblad noin unen verhon taa. Niin, Lindblad, onnekkaassa viipyä unen maassa vain filosofit saa. Aukeni narsissit keltaiset, kun akkuni periksi antoi. Silloin vapaamatkustajat ikuiset mukaan minut ja kirjani kantoi. Sinne missä Ossin kanssa tule ei riita, me jututetaan Penttiä ja Viitaa. Siellä elämä on rastaan laulu, nyt ollaan niin kuin junan
narsissit keltaiset, kun akkuni periksi antoi. Silloin vapaamatkustajat ikuiset mukaan minut ja sikarini kantoi. Sinne missä Ossin kanssa tule ei riita, missä moikata voi arskaa ja viitaa. Siellä selässä on reppu mulla, kun Einon kanssa ollaan polulla, missä kesä jatkuu kesä. Aukeni narsissit kultaiset, kun akkuni periksi antoi. Silloin vapaamatkustajat ikuiset mukaan minut ja viinipullot kantoi. Sinne missä Ossin kanssa saunaan mennään, hoi pirkkalaiset herätellään. Sitten keskeen taivaan mustan maan, näin päästään nukkumaan, näin päästään nukkumaan. Jäin 2014 eläkkeelle ja aloin sairastella. Tutustuin ensin Jyväskylän ja sitten Turun sote-palveluihin. Terveys- tai pikemminkin sairauspalveluista ja vanhusten hoidosta tein muutaman runon, jossa eläimet ovat pääosassa. Seuraavaksi niistä kaksi. Huonovointinen tiikeri sekä sarvikuono vanhus ja Valtteri. Arvausasemalle tiikeri pääsi lääkäriin, kun halusi vastausta vatsan seudun oireisiin. Tohtori tunki korttia pömpeliin, josta löytyisi tietoja potilaisiin. Masiina koko ajan tökkiä katkeili, joten lääkäri ongelman ratkaisi kysymällä tiikeriltä, mikä sitä vaivasi. Peto aloitti tarinansa lääkkeistä ja leikkauksista, mutta tohtori hermostui vanhoista jutuista, jotka kuuluneet ei asiaan, pitäisi tutkia, mitä lääkkeitä nyt tarvitaan. Siksi tiikeri ihmeissään astui pian käytävään kourassa reseptit, joilla saa uni- ja verenpainepillerit. Ja apteekkiin hiipiessään puraisi toimistotytöltä pään. Viikon päästä keskukseen taas kiiruhtaa piti tiikerin, sillä se pois halusi ripulin, joka vallannut oli vatsan. Pään ahmita tuntui nimittäin syöniltä tuhannen natsan. Toinen tohtori ison kissan tapasi. Silitti kaulaa, halasi, kertoi taudit koneelta lukeneensa, ratkaisua vatsaan pohtineensa, kyseli vointia, rapsutteli tassuja, kuunteli keuhkoja, massua, sydäntä. Tiikeristä tuntui hyvältä. Lääkäri viirukissasta huolta kantoi ja ohjeita antoi, miten pärjätä ilman lääkkeitä, miten syödä, miten juoda, miten itselleen rentoa mieltä luoda. Tyytyväinen Mirri käytävässä törmäsi päättömään virkailijaan, jolta nolona pyysi anteeksi inhottavaa puraisuaan. Valtteri
Petterin ukki on melkein puoli vuosisataa jymistellyt Savannin nurmirataa. Se on kestänyt sodat, myrkyt ja mullistukset ja sarvettomiksi tapettujen tuttujen tunnistukset. Yksin se nyt vaivalloisesti elelee ruohikolla, sillä ilman hoitajia sen on vaikea olla. Isoloisnokkeli on sen nahkaa nokkinut, mutta kasvimyrkkyjen takia se on kadonnut. Hoitovastuun on ottanut serkku, punanokkainen, mutta senkin vastuunkantokyky on vähäinen. Aamusella Valtteri saapuu isoisän luokse ja huomaa, ettei ukilla hoitajia lennä eikä juokse. Villemmalla multa poistetaan kai punkki, kertoo vaari seisten tönkkönä kuin tunkki. Valtteri ja ukki lintua odottaa ja odottaa. Päivä tulee, ilta menee, yö yöksi pimenee. Vihdoin saapuu isonokkeli pimeässä. Edellisessä kylässä on ollut vaikeaa. Tämä työ on usein kovin haikeaa. Sitten se viisi punkkia ukin nahasta leikkaa. Toinen hoitaja aamulla jatkaisi keikkaa. Vanhus tyytyy toimintaan tähän. Sehän ei muista, hoidetaanko sitä paljon vai vähän. Lentokoneita Valtteri näkee kotisavannille ravatessaan. Myrkkyjä. Valkeista kyljistä tavatessaan sen päässä pimahtaa ja itsehillintä simahtaa. Sieraimet pörisee, se kiljuu, törisee, savuaa, tuhisee, kuopii, puisee, hyökkää! Kotihoidon toteutumista seurasin varsinkin Tampereella, jossa äiti ja hänen miehensä alkoivat tarvita yhä enemmän apua arkeen. Ikää heillä oli miehen kuollessa ensimmäisenä koronakeväänä yhteensä 187 vuotta. Äidin aamupuuro runo syntyi 2020 kesällä äidin sairaalaviikon jälkeen. Sen jälkeen vanha äiti puhuu muutaman runonsa Maila Pylkkösen teksteissä. Sairaanhoitajan kotoa saan valkeat vaatteet, kannattelen kevyttä helmaa, hävettää, jos esitys menee pilalle. Ja sänky on märkä, kaikki ei ole, ei mene, ei kerralla, ei tänään. Onko siellä ketään? Pois, ottakaa, päästäkää minut. Silitin lapsena liinoja, pupuja, kukkia, punaisia reunaraitoja. Kemikaliokaupasta sain lahjaksi. Nenäliinalla pesin ruokakomeron hyllyt. Kun paleltaa, älä mene vielä. Miehelle pitää olla aina kankainen lautasliina, sanoi äiti. Mitä minä olisin saanut? Jäänkö minä sitten ilman? Kun paleltaa, älä mene vielä. Ei mene, ei niin kuin haluaisin. Puuro jäähtyy. Onko siellä ketään? Haluaisin toisen lasin maitoa. Joko minä esiinnyin? Sairaalan kellossa ei ollut kellon heiluria ollenkaan. Aina minä kysyin, onko kello vedetty. Mitähän ne ajatteli? Minä luulin, että on pysähtynyt, kun ei heilu. Täälläkin minä aina vaan käyn kelloa kuuntelemassa, kun ei se tahdo edistyä öisin. Ja kysyn hoitajalta, joko se nyt seisoo?
Sanovat, nykyinen hoitaja on niin hyvää. No, ei se nyt paha ole, en minä sitä sano, mutta kovin se pitää jöötä. Nousee itse aamulla 8 aikaan. No kun on terve, nousko vaan, mutta se tahtoo minunkin ajaa ylös. Kun näkee, että olen vähänkin hereillä, rupeaa puhumaan, eiköhän nousta välillä. Saadaan pedata ja pukea ja pääsee sitten takaisin pitkälleen. Minä kun valvon iltayöstä, niin aamulla saisin unta. Sitä se ei ymmärrä. Joskus tuntuu, vaikka en koko päivänä nousisi ja pukisi, jäisin kerran siihen, arkipäivänä. Mutta eikös, aina se sanoo, täytyy meidän koettaa olla vähän arvokkaampia. Ollaan näin vanhoja. Minä sanoin kerran, siinäkö se on ihmisen arvo, ettei ikänään saa tehdä niin kuin tahtoo, vaikka olisi kuinka vanha ja väsyksissä ja kipeä. Niin se tuli ihan hiljaiseksi, eikä puhunut mitään. Nääs nyt, ja minä nostin tota seinävaatetta. Täytyy, mitä ne oikein tekevät siellä, koetin kurkata. Hoitajakin tuli siihen ja sanoi, että naulat lähtee. Mutta kun meidän on siellä, minä sanoin. Ei teidän sen sermin takana ole, se sanoi ja sytytti valon. Nukutaan pois. Puhuttiin siitä Liisalle molemmat, omalla tavallamme. Liisa sanoi, onks äidillä ikävä? Onhan se. Ei tahdo muuta ollakaan, vaikka itken ja nauran tässä, kun minä pääsisin pois. Mut kai täällä täytyy jokaisella olla vuoronsa. Kun itken aikani kuluks, niin ajattelen, menee se aika. Täytyy sen lopulta mennä. Enhän minä tänne maailman patsaaksi jää. Miten monta persoonaa ja ikää ihmisessä asustaakaan vanhana? Miten monta kerrosta ja luonteenlaatua, miten suurta sielullista runsautta se onkaan? Ja miten surullista, että läheiset eivät anna sille arvoa, eivät anna vanhalle edes tilaisuutta käyttää ominaisuuksiaan. Kirjoittaa Eeva Kilpi sinisessä muistikirjassa ja ärähtää lisäksi. Te suhtaudutte minuun jo nyt kuin kuolleeseen. Toivotan teille huonoa omaa tuntoa loppuelämäksenne. Huoneisto, jossa asuin suurimman osan elämääni, tyhjennetään. Sieltä on nyt viety kaikki. Ankkuri on irti. Huolimatta siitä, että edelleen vallitsee suru, huoneisto on koko kaupungin kevein. Totuus ei kaipaa kalusteita. Olen matkustanut kierroksen elämän ympäri. Olen tullut takaisin lähtökohtaan. Tyhjiin puhallettu huone. Täällä kokemani näyttäytyy seinillä,
egyptiläisinä maalauksina, kohtauksia hautakammion sisäseinillä. Mutta ne pyyhkiytyvät vähitellen. Valo on niin voimakas. Ikkunat ovat suurentuneet. Tyhjä huoneisto on taivaalle suunnattu iso kiikari. On hiljaista kuin kveekarien hartaustilaisuudessa. Ei kuulu muuta kuin takapihojen kyyhkyset. Niiden kujerrus. Äidin vanheneminen on ollut tuskallisempaa kuin isän. Hänen on lähes terveenä ihmisenä ollut vaikea hyväksyä voimien hiipumista ja toisten apuun turvautumista. Nyt kun muisti on armollisesti alkanut 92-vuotiaana heiketä, hän taitaa olla hyväksynyt sen, että joutui vuosi sitten ensimmäisenä koronakeväänä muuttamaan talosta, jossa oli asunut 30 vuotta. Minut halutaan laittaa pieneen koppiin, kuolemaan, hän vihoitteli aluksi. Pitäisikö elämästä kiittää? Elämä on harmaat hiukset ja arpi kainalossa. Kuolema ja elämä hymyilevät toistensa läpi. Pitäisikö kuolemasta kiittää? Kuolema on äidin rinta ja uusi maitohammas. Elämä ja kuolema keinuuttavat toisiaan. Pieni lapsi ja kuiva ruumis, haapa ja kivi. Tuulen suhina. Hiljaisuus. Se vanha mies, joka tulee jouluksi meille, muistuttaa kovin vähän isääni, jonka kanssa söin korppuja ongella. Olen kirjoittanut. Äidistä voisin sanoa, se vanha nainen, joka lisää sokeria puuroonsa, muistuttaa kovin vähän äitiä, joka komensi minut pesemään perunoita. Tajusin äidin muuttua järjestäessäni, että kaikki onkin jonkinlaista saattohoitoa. Kirjoitin silloin laulun äidin hautaamisesta. Hautasin oman äidin suohon. Ja jatkoin tuntemattoman vanhan naisen kanssa kinastelua muuttamisesta. Hautaamiset laulua ennen luen Mirkka Rekolalta runon Joku airut sekä Liisa Laukkarisen runot Maa on täynnä merkkejä ja Suolla on aikansa. Joku airut voisi sinulle sanoa, ettet erehtynyt maailmasta, maailma sinusta. Mitä eroa sillä on?
liekki, joka menee läpi niin terävänä, ettei sitä erota. Liekin muotoinen on tuo kuusi. Pystyyn nostettu vene, kokkopuu. Ja tulee suuri sade, kaikki peittyy. Joku oli sinun tähtesi täällä. Joku oli. Maa on täynnä vanhoja merkkejä. Ei enempää mahdu kuin 30 elämää alekkain 1000 vuoteen. 30 kertaa lapsi lähtee menemään hetkien läpi sukulaisten luo. Mekin kuin maa ja leikkipaikka olemme olleet monena astiana jo. Monta kertaa meidät on rikottu ja rakennettu. Ei muuta uutta meissä kuin muoto. Kokoonpano. Suolla on oma aikansa. Hitaampi kuin muilla. Se tuoksuu ilon ja surun ulkopuolella ajatonta tapahtumista. Jatkuvaa. Pysähdymme vaivaiskoivujen keskelle. Horisontista tulevat poutapilvet suovilloja pitkin koko ajan kohti. Ruumiimme väsyvät kerran. Kaikki jännite loppuu. Ainutkertaiset piirteemme purkautuvat. Me lakkaamme. Meitä ei enää ole. Mutta rakkaus on alkuaine. Se ympäröi meitä. Se imeytyy meihin hitaasti ja tekee kanssamme uusia yhdisteitä. On avaraa. Me pysähdymme vaivaiskoivujen keskelle. Ja valkoiset pilvet tulevat koko ajan kohti. Kyynel suohon äitini, mielestäni siirrän kauniin pienen prinsessan lähteen peiliin piirrän. Painuassa, nukkuassa, rimpien rintojen alla. Ruosteiset lehdet, kurkien siivet, peittona nukkujalla. Mariainen sormensa työntää turpeen juuriin, kämmeneltään vierittää vaivat itkumuuriin. Juhliassa, tanssiassa, märkien mattojen alla, neitsyen kukka hiuksissa äidin juhlat jo taivaalla.